Hei! Katsotaan tässä pikaisesti demo siitä, että miten päästään sen jälkeen, kun tietorakenteet ja algoritmit kurssilla tarvittavat työkalut asennettu, siihen pisteeseen, että voidaan ruveta tekemään niitä varsinaisia tehtäviä. Sä käydään läpi ainakin se, että mitä tarvitaan työkalupuolelta, käydään läpi listaustyyppisesti, mistä löytyy mitäkin tietoa, miten saadaan kloonattua kurssin GitRepo siten, että sieltä löydetään tehtävät ja miten saadaan siitä sellainen versio, jonne teette omat palautuksenne. Kurssin Moodle-alue pitäisi näyttää teille suunnilleen tältä. Täällä välilehdellä yleistä tietoa on ohjeita siitä, mitä ohjelmia pitää kurssia varten teidän asentaa omalle koneelle. Eli tarvitaan Git-versiohallintaohjelma, Javasta uusi versio, 18 tai 19 käy tälle kurssille nytten, ja Windows-käyttäjille, jos otatte sen täältä Oraclen sivuilta, niin kannattaa valita tuo MSI Installer-versio, koska se tekee Windowsin asetuksia automaattisesti, mitkä muuten joutuisi tekemään käsiä, ja olisi vähän hankalampia tehdä. Ja tosiaan tässä demossa mä teen nämä asennukset Windowsille, mutta jos tarvii, niin muitakin ympäristöjä voi käyttää, Linuxia, Mackiä. Ja niihinkin voidaan tarjota jonkun verran apuja, mutta tämän videon osalta siis käytetään Windowsia. Sen lisäksi tarvitaan Maven-ohjelma kääntämään Javan projekteja ja ohjelmointiympäristö. Visual Studio Codea käytetään me itse tällä kurssilla ja suositellaan muillekin sitä. Ja siihen liittyen vielä nämä VS Coden Java-lisäkkeet kannattaa asentaa myös. Täällä Moodle-sivun loppupuolella on sitten ohjeita siitä, että miten Commentoriviltä varmistetaan, että noista työkaluista on tullut asennettua oikeat versiot. Demotaan nämäkin tässä myöhemmin vähän tarkemmin. Git-versiohallintatyökalu löytyy täältä sen omilta sivuilta. Täältä Downloads-osiosta voidaan valita sitten haluttu käyttöjärjestelmäversio ja sille sitten sopiva asennusversio. Mulla on tällä koneella nämä jo työkalut asennettuna. Mutta kannattaa silti tarkistaa, että esim. Ympäristömuuttujissa on oikeat polkumääreet asetettu kohilleen. Ja tarkistetaan se tuolta Windowsin ympäristömuuttujista. Eli kun mulla on englanninkielinen Windows, niin haetaan env, niin kuin environment variables. Ja sitten aukeaa ikkuna, josta me löydetään, että okei, tuolla on nappi, jonka takaa löytyy nämä ympäristömuuttujat. Suomeksi. Tämmöisessä ikkunassa nyt on kahden tyyppisiä muuttuja. On käyttäjäkohtaisia ja järjestelmäkohtaisia muuttuja. Ei ole oikeastaan yhden käyttäjäjärjestelmässä väliä kummassa näistä toimii, mutta jos on esimerkiksi työkone eikä pääse järjestelmätason asetuksiin kiinni, niin käyttäjäasetuksiin ja käyttäjämuuttujiin voi sitten ehkä tehdä muutoksia itse. Ja tässä tapauksessa muuttuja, jota me etsitään, on Path-niminen hakupolkumuuttuja. Kaikki hakemistot, jotka löytyy tämän polun varrelta, on semmoisia, joista järjestelmä käy etsimässä annettuja komentoja tai ohjelmia, jos ne ei ole järjestelmän muuton tunnistamia. Ja Javan polku pitää löytyä täältä Pathin varrelta, että se osaa löytää sitten esimerkiksi kääntämis- ja suorittamiskomennot. Varmistetaan, että tämä osoittaa oikeaan paikkaan ja painetaan vaikka tuosta Edit-nappia. Nähdään, okei, siellä on Program Files Java JDK 19 bin. Ja huomaatte, että tämä pitää nimenomaan osoittaa tuonne bin-hakemistoon. Jos tätä ei ole täällä tai se osoittaa johonkin muualle, niin voi painaa vaikka tuosta Browse-napista ja etsiä sitten omalta koneeltaan sen hakemiston, johon tämä Java IDK tuli asennettua.
oletuksena taitaa olla Program Filesissa ja siellä Javan alla. Ja mulla nyt näkyy, että siellä on kaksi vaihtoehtoa, 18 ja 19 versiot, ja täältä alta löytyy sitten tuo bin alihakemisto, ja kun se on valittu, niin ok, ja sitten voidaan katsoa, onko täällä kaikki muutkin kohdallaan. Esimerkiksi täällä nyt on järjestelmäpuolella toinen vastaava path muuttuja. Katsotaan sieltä edit. Tuolla näkyy esimerkiksi, että gitin kohdalla on sama tilanne, eli pitää olla polku ottamassa gitin alla olevan bin hakemiston, mistä ne git-komennot sitten löytyy. Kun on kaikki kunnossa, painetaan OK-nappeja niin kauan, että nämä ikkunat häviää. Ja sen jälkeen voidaan tarkistaa, että onko ne polkuasetukset tulleet voimaan niin, että järjestelmä tunnistaa ja se me tehdään seuraavaksi komentoriviltä. Avataan uusi komentokehote, eli Command Prompt-ikkuna. Nämä samat toiminnot on mahdollista tehdä muissakin järjestelmissä ihan vastaavalla tavalla, mutta siellä voi sitten nimet vaihdella esim. Command promptin tai komentokehotteen sijasta puhutaan terminaalista ja niin edelleen. Nyt jos tähän komentoriville kirjoitetaan, että git, ja saadaan tähän gitin käyttöön liittyviä ohjeita, niin tämä kertoo meille, että nyt se järjestelmä tunnistaa gitin komennoksi. Eli se polkuasetus gitin osalta oli ainakin ihan oikein. Tämän perusteella voidaan olettaa, että kaikki muutkin gitin toiminnot sitten on käyttöjärjestelmän löydettävissä. Ja samalla tavalla voidaan testata nyt sitten, että kaikki nämä muutkin Java ja Maven on asennettu oikein. Ja ne löytyy täältä, eli Java-version. Tulee tieto, että Java on versiossa 19. Pitääkin. Javaakille sama versio on 19 hyvä. Mavenille on sama pelkkä viiva V on tuo switchi. Täällä tulikin, että Java home environment variable is not defined correctly. Yksi ympäristömuuttuja jäi vielä pistämättä kuntoon. Pistetäänpä se seuraavaksi. Mikäli tuo Mavenin tunnistama Java-versio ei ollut oikein, niin on todennäköisesti syytä tarkistaa Java Home-ympäristömuuttujan asetus. Ja pääpiirteissään se prosessi on sen kanssa samanlainen kuin noiden path-muuttujien kanssa, eli mennään ympäristömuuttujiin, etsitään sieltä haluttu muuttuja, eli tällä kertaa tuo Java Home, ja katsotaan, että se osoittaa oikeaan paikkaan. Nyt tuosta huomata, että se on jäänyt osoittamaan mulla vanhaan asennukseen, eli päivitetään se edit-nappi, browse directory, ja täältä haetaan nyt sitten se Javan uuden version asennuskansio. Ja nyt pitää huomata, että toisin kuin noissa path-muuttujissa, niin tässä ei aseteta sitä osoittamaan tuonne bin-hakemistoon, vaan kerrosta ylemmäs, eli tähän IDK19 päähakemista. OK taas niin kauan, että sulkeutuu. Ja sitten voidaan tarkistaa komentoriviltä, että nuo asetukset näkyy käyttöjärjestelmälle asti. Aina kun muuttaa polkuasetuksia, niin kannattaa avata uusi komentoriviikkuna. Sitten voidaan testata, että näkyykö tuo äskeinen muutos Mavenille asti. Ja kyllä, siellä näkyy, että Java-version 19, eli Maven näkee oikean version Javasta, ja näillä asetuksilla voidaan jatkaa. Kurssin työkaluista on nyt siis esitelty ja asetuksia tehty. Git-versiohallintaohjelmaan löytyy sivulta git-sam.com. Maveniin, sitäkin katsottiin jo
hieman, ja sen kotisivut on täällä apache.orgin alla. Java on asennettu, sen löytää joko täältä java.netistä tai tuolta Oraclen sivuilta. Ja sitten vielä tarvitaan kurssilla se Visual Studio Code, minkä asetuksiin ja asentamiseen löytyy apuja sitten täältä sen omilta sivuilta. Docs Setup, täältä valitaan sitten oma käyttöjärjestelmäversio ja ohjeita löytyy niin itse editorin kuin sitten tuon Java-lisäkkeittenkin asennuksiin. Kurssin tekemiset tapahtuu pitkälti täällä palvelussa github.com. Tätä kautta sekä jaetaan tehtäväannot, että otetaan vastaan niiden palautukset. Jos teillä ei vielä ole tänne tunnuksia, niin niitä voi ruveta tekemään, mutta jos on, niin niitä vanhojakin voi ihan hyvin käyttää. Etusivu Sign Up-valinnan kautta pääsee sitten antamaan omat kirjautumistietonsa. Suositellaan, että jos teette tänne uusia tunnuksia, niin käytätte siinä sitä Student Olfi-osoitetta. Toki saa käyttää muitakin osoitteita, jos niitä on jo käyttänyt tänne aikaisempien tunnuksien tekemisen vaiheessa, niin ei tarvitse lähteä vaihtamaan tai tekemään uutta just sen takia. Täytetään vaaditut kentät, annetaan sinne käyttäjätunnus myös ja painetaan Continue-nappia. Ja sen jälkeen hypitään erinäisten varmistusvaiheiden läpi. Ja sitten kun tuo dashboardin alustus on valmis, niin palvelussa pitäisi näkyä tämän tyyppinen etusivu. Tuodaan kurssin repon pohjat toisesta palvelusta ja kopioidaan se omaksi repoksi GitHubiin. Tätä omaa repoa käytätte sitten tästä eteenpäin ja teette sinne ne tehtäväpalautuksenne. Etusivun yläreunassa olevasta plus-painikkeesta löytyy vaihtoehto Import Repository. Kopioi sen tekstikenttään seuraava osoite. https://gitlab.com/tira-oulu/tira-2023-student. Huomatkaa, että tässä käytetään toisessa palvelussa, eli GitLabissa olevaa repoa lähteenä, joka kopioidaan GitHubiin teidän omaksi repoksi. Tämä teknisistä syistä, koska tämä import-työkalu toimii varmemmin ulkopuolisen repon kanssa. Sen jälkeen katsotaan, että uusi repo kopioituu omaan tunnuksesi alle ja nimetään se sinne tuleva repo uudella nimellä. Uuden nimen kannattaa sisältää tietoja, joista pystytään yksilöimään tämä repo juuri sinun tämän vuoden toteutukseen liittyväksi repoksi parin sadan muun vuosittaisen opiskelijan repoista kurssilla. Uuden repon näkyvyys pitää olla private. Tämä on tärkeä jo yleisesti siksi, että muut ei pääse näkemään repos sisältöä. Normaalisti Gitissä tehtäisiin pelkkä repon niin sanottu forkkaus, jolloin alkuperäisen repon ja teidän uuden repon välille jäisi yhteys olemaan, mutta näiden näkyvyysmääritysten takia sitä me ei voida nyt tehdä. Repon näkyvyys tulee samaksi täällä aina kuin tuo alkuperäisen repon näkyvyys muuten, paitsi silloin jos tehdään tämä koko homma tältä importoinnin kautta. Ja lopuksi painetaan tätä importtausnappia ja odotellaan hetki. Nyt huomataan, että olette vaihtaneet tuonne omaan repoon. Mikä sen nimi kenelläkin sitten on tässä tapauksessa, siis tuo tira-2023-jlappala. Tuossa näkyy myös se tieto sitten, että tämä on teidän oman tunnuksen alla, mikä on teidän repon nimi ja se, että tuo repo on yksityinen eikä vielä muiden nähtävillä. Nyt ollaan siis siinä vaiheessa, että te näette, mitä te teette, mutta tärkeää on myös se, että me opettajat nähdään, mitä te teette. Ja siksi teidän pitäisi lisätä nyt opettajat mukaan siihen teidän omaan reponne. Se tapahtuu siten, että mennään tuolta ylävalikosta Settings-välilehdelle
Ja sen jälkeen valitaan vasemmalta Collaborators. Siellä on kaikki tarvittavat asetukset tätä toimintoa varten. Nyt kutsukaa yksittäisiä uusia jäseniä Add People-napista antamalla opettajan nimi tai GitHub-käyttäjätunnus tähän hakukenttään. Näytöllä pitäisi olla opettajien nimet ja nuo GitHub-käyttäjänimet sitten näkyvissä. Ja sitten vaan painatte aina tuota OK-nappia ja sieltä pitäisi nyt näkyä lisätyt käyttäjät sitten lopuksi Collaborators-listassa tällä tyylillä. GitHubin repojen käyttö on helpompaa, jos sen voi tehdä suoraan komentoriviltä tai IDE-työkalusta. Web-selaimen käyttö tähän tarkoitukseen tässä vaiheessa on vähän hankalampaa ja työlämpää. Niinpä kannattaa asentaa SSH-avainpari oman koneen ja GitHubin välille, että saadaan sen repojen käsittelyyn tarvittava salaustaso tehtyä SSH:lla ilman selainta. Tehdäänpä siis SSH-avainpari, jos sellaista ei ole vielä käytössä ollut. Eli avataan komentorivi-ikkuna ja katsotaan sieltä ensiksikin, että löytyykö meiltä .ssh-alihakemisto sieltä oman käyttäjätunnuksen kotihakemiston alta. Mulla sellainen oli ja sitten voi katsoa, että löytyisikö sieltä valmis avainpari jo. Jos ei löydy, niin kuin tässä ei ole, pitäisi olla kaksi tiettyä tiedostoa tuolla, katsotaan kohta mitkä ne on, niin jos sellaista ei ole, niin sitten semmoinen tehdään. Se, millä tuommoinen uusi avainpari luodaan, on SSH keygen komento. Valitsimet, jotka sille komennolle annetaan, määrittää käytetyn salaustekniikan ja tarvittaessa salausavaimen pituuden. Tehdään tässä yhteydessä EDDSA-tyyppinen salausavain, jolle ei tarvitse antaa komennossa erikseen sitä avaimen mittaa, mutta käytetään sitten ED25519 valitsinta tuossa avainparin luonnissa. Sitten se kysyy, että minkälaisen tiedoston tuo avain tallennetaan, ja näihin kannattaa antaa tuo defaulttiarvo, jos vaan suinkin mahdollista. Salasana, tämä nyt tarkoittaa, että minkä salasanan tälle salausavaimelle haluaa antaa, että aina kun tätä käytetään, niin sitten pitää antaa tuo salasana. Suosittelen hyvin vahvasti tähän antamaan salasanan, turvallisen sellaisen, ja muistamaan sen. Tätä demoa varten minä jätän tämän nyt tyhjäksi ihan mukavuussyistä, mutta oikeassa käytössä olevassa avaimessa mullakin on salasana käytössä. Näin. Nyt se teki sinne avaimen ja voidaan tarkistaa, että tänne on nyt tullut kaksi uutta tiedostoa. ID-ED25519 ja ID-ED25519.puba. Nytten näistä tiedostoista tuo ilman päätettä oleva on teidän oma salainen avain. Sitä älkää näyttäkö, kertoko, jakako kenellekään. Tuo .pub-päätteinen tiedosto on niin sanottu julkinen avain, ja tämä meidän pitäisi saada nytten kopioitua tuonne GitHubiin. Kannattaa ottaa tämä .pub-päätteinen tiedosto auki ihan vaikka tekstieditorilla ja copypastettaa se sisältö sitten tuonne GitHubiin. Eli täältä oman profiili-ikonin alta valitaan Settings, SSH and GPG Keys, New SSH Key. Ja tähän kenttään pastetetaan tuo Public Key-tiedoston sisältö. Sitten voidaan testata, että päästäänkö tuolla SSH-avaimella tuonne GitHubiin. SSH-t git@github.com ja hi
You've successfully authenticated, but GitHub does not provide shell access. Ja tuo on itse asiassa se viesti, mitä me sillä halutaan nähdäkin. Kunhan siinä näkyy tuo oma käyttäjätunnus tuossa vastauksessa, niin silloin kaikki pitäisi olla yhteyden osalta sinne kunnossa. GitHubissa oleva forkattu repo pitää työskentelyä varten ensimmäisellä kerralla kopioida kokonaisuudessaan, eli kloonata omalle koneelle. Myöhemmin riittää pelkkä muokkausten päivittäminen kumpaankin suuntaan. Nyt tällä ensimmäisellä repositorisivulla on code-painike. Tämän napin takaa löytyy sitten sopivan protokollan mukainen kloonausosoite, ja valitaan tässä nyt tuo SSH, koska sitä ollaan tässä käytetty jo muutenkin, ja kopioija osoite tuosta siltä kohdalta. Avataan komentorivi, ja mennään siellä siihen hakemistoon, jonne halutaan se koodirepon paikallinen versio kloonata. Hyvät hakemistojen ja tiedostojen nimeämistavat kannattaa tässä yhteydessä pitää mielessä. Minulla on täällä nyt tämmöinen erillinen asema ohjelmointijutuille ja tein sinne vielä kurssikohtaisen kansion tai hakemiston tätä repoa ja mahdollisia muita kurssin tiedostoja varten. Sen jälkeen annetaan kloonauskomento git clone ja sille parametrina kohde eli tuo code-napista saatu oman repon SSH-osoite. Yhteyden muodostamiseksi pitää antaa se avaimen luonnissa tehty salasana, minkä jälkeen näkyy, että Git lataa sen GitHubin repon sisältöinen tiedostoineen omalle koneelle. Ja kun katsotaan tässä dir-komennolla, niin nähdään, että tänne on tullut tuo repo omana hakemistona, ja siellä on kaikki nämä samat tiedostot ja hakemistot, mitä web-selaimellakin näkyvässä GitHubissa sitten repossa näkyy oleva. Ohjeet sille, miten tehtävä palautetaan, näkyy tässä. Eli nämä kaikki pitää tehdä palautuksen yhteydessä. Tästä mahdollisesti vielä enemmän demoa sitten myöhemmin, mutta lyhyesti yhteenvetona. Varmista, että koodis toimii ja että paikallinen repos osoittaa sinne oikeaan etärepoon. Jos tarvii, niin tarkista muutosten tila ja lisää tarvittavat tiedostot sen repon tai gitin tietoisuuteen. Kun kaikki on ajan tasalla ja mukana kirjanpidossa, niin vahvista eli kommitoi muutokset paikalliseen repos ensin ja lopuksi pusken ne paikalliseen repon muutokset myös sinne etärepoon. Ja varmista vaikkapa web-selaimen kautta, että ne muutokset näkyy tosiaan myös siellä etärepossa sitäkin kautta. Jos ne näkyy web-selaimella samat muutokset, mitä oli paikallisella koneella sitten, niin silloin pitäisi olla kaikki kunnossa. Tämmöinen työprosessi olisi tämä, ja miten päästään käsiksi kurssiohjeisiin, repoihin, koodeihin, miten tehdään oman tunnuksen alle forkkaus siitä kurssin reposta, miten käytetään näitä meidän tarvitsemia ohjelmia, kuten Gittiä, Maveniä, VS Codea ja vaan siinä kaiken taustalla. Jos on kysymyksiä, niin pistäkää vaikka Moodlessa tikettiä tai käykää harjoituksissa, niin opastetaan ja ohjataan. Näkemisiin.